Vaasan yliopisto promovoi tänään tohtoreita. Suomen Lajosliiton vuosikokous tuo Seinäjoelle tuhansia leijonia. Tango taipuu viikonlopun ajan Kokkolassa. Hyvää iltaa. Vaasan yliopiston 3. tohtoripromootio järjestettiin tänään. Tohtorin tunnusmerkit orjalaisen kulttuuriympäristön ja rakennusperinnön säilyttäminen. Argentiinalainen tango soi viikonlopun aikana Kokkolassa. Kyseessä on Tango Kokkola-tapahtuma, jossa kilpaillaan tanssitaidoista 2 kilpailusarjassa. Tapahtumaan odotetaan 1000 intohimoista tangon ystävää. Viikonloppuna Kokkolassa tanssitaan ensimmäinen argentiinalaisen tangon Suomen osakilpailu. Aamupäivällä kilpaparit viimeistelivät taitojaan. Vuosikymmeniä Argentiinassa asunut Pertti Mustonen pitää suomalaista tangokulttuuria kovassa kurssissa. Argentiinalaiset tietää hyvin tarkkaan, että on olemassa ainakin 2 maata, joilla on aivan omintakeinen tanssityyli esimerkiksi tangossa, joka on Chile, naapurimaa siinä, ja toisaalta sitten tämä ihmemaa Suomi. Tango Kokkolan budjetti on 60 000 euroa, siis mistään Seinäjoen tangomarkkinoihin verrattavasta tapahtumasta ei voida puhua. Tarkoituksena on tanssia, eikä luoda suurta kansanjuhlaa lukuisin oheistapahtumin. Me katsomme samaan suuntaan tässä asiassa ja emme missään nimessä hae mitään kilpailuasetelmaa, vaan päinvastoin yritetään löytää yhteisiä tekijöitä. Me tuomme argentiinalaista tangoa Suomeen ja teemme sen kanssa sitten nämä kilpailut, mutta meillä on hyvin paljon myöskin suomalaisen tangon harrastajia tässä mukana. Kisaan osallistuu yli 20 paria ympäri Suomea. Voittajat lähtevät edustamaan kotikaupunkiaan maailmankisojen finaaliin Buenos Airesiin. Urakasta ei ole tulossa helppo. Tiedetään, siellä on todella maailman huippuja mukana. Tullaanko teitä näkemään Buenos Airesissa tämän kilpailun jälkeen? Kyllä pidän suurena ihmeenä sitä, mutta en usko missään nimessä. Että ollaan tultu tänne aivan muissa tarkoituksessa, että saataisiin tämmöinen kilpailuaikaan niin kuin järjestäjä toivoo. Sääennusteessa on huomautus veneilijöille. Merenkurkussa ja Perämerellä länsituulta 11 metriä sekunnissa.